Käyttökohteet määrää sitten, tuleeko pelkästään kaiteita, liukulasia, kiinteitä lasia. Käyttökohteet aina määrää, minkälaista laitetaan asiakkaalle ja tietysti asiakkaan toive. Minkälaiset ratkaisut vaatii esimerkiksi rakennuslupia vai vaatiiko ne ylipäätänsä rakennuslupia? Se on paikkakunta- ja kaupunkikohtainen tämä lupakäytäntö. Toisessa paikassa on hyvinkin myötämielisiä ja helppohoitoisia ja toisessa joudutaan tekemään lupaa. Rakennusneliöitähän tämä ei vie. Missä kohtaa kannattaa olla liikenteessä, että jos sen haluaisi nyt vaikka tulevalle kesälle? Sanoisin näin, että suosittelen 8 viikkoa aikaisemmin. Ja jos on vielä lupakäytäntö, pitää lupaa hakea, niin sanon ainakin 10 viikkoa. Se ei ole niin vaan, että me mennään ja tehtaan, katkaistaan profiilit ja tullaan sinne. Lasit täytyy karkastaa tai laminoida. Ja kun se on mittatilaustyönä, niin ne vie omaa aikansa. Voin kertoa yhden